Mä kävin tuossa pari kuukautta sitten lääkärin vastaanotolla. Kun mä menin sinne, niin mä odotin, että lääkäri olisi valmiiksi lukenut kaikki mun paperit, mitä sille nyt lähiaikoina on lähetetty. Mut sit se yhtäkkiä kysyi multa, että pystytkö kävelemään? Juu. Ihan helppoahan se on, kun ei jalkojakaan oo. Et helposti siinä nousee seisomaan ilman minkäännäköistä tukea, että joo, en todellakaan kuule. Että katos vähän tonne niinku mun alavartaloa, mitä ei edes ole. Vai onko sulla niissä laseissa vikaa, että pitäisikö sun käydä kenties lääkärille?